taidekonsultti ja keksijä ja nimenomaan naiskeksijä Suvi Olkihyyske. Sä avasit perjantaina tänne Helsingin City-käytävään entiseen pankkikonttorin tiloihin taidepaja Ritsan. Eli näin taiteiden yön ja Helsingin juhlaviikkojen alla sopivasti korjaat koko potin vai kuinka? Ainakin eilen täällä oli aivan mielettömästi yleisöä mukana Hurlun potti happeningiä seuraamassa. No joo, oli varmasti 1 000 maksavaa asiakasta. Joo. Ja satku 40 per nenä, niin kyllähän se kivasti kartutti kassaa. Kyllä. Paitsi että loppuillasta halkesi sit se viemäriputki, mitä no täällä on nyt paikalle tilatut ammattimiehet oikein korjaamassa. Eli miltä siellä nyt se tilanne näyttää? No paska haisee ja balalaikka soi niin kuin lohvistaa se loka-auto, kun lettää lohvan sun aamulla totesi, että onneksi sain näin viikonloppuna hälytettyä paikalle ihan parhaasta päästä apua, eli Rildo Lohvansuu ja sitten Sunkvistin Jössi, jotka ei suinkaan siviiliammateltaan ole putkimiehiä tai paskakuskeja, vaan vallan muunalla ihmisiä. Tässä on nyt kysymys enemmänkin suuresta sydämestä ja halusta auttaa, kun hätä on suuri. Saitko Jossi suljettua sen vuodon vai vieläks kellariin valuu sitä viemärimatsua? No ei enää, mutta siellä on pultti jotenkin jumissa, että sitä ei saa tyhjennettyä muuten kuin pumppaamalla, että pitäis kyllä tilata ihan oikea loka-auto, kun rillin paku on yltäpältä paskassa. Ei sillä kohta kehtaa enää kuskata lapsia lätkätreeneihin tai valenttitunnelle, kun ei se mikään säiliöauto ole. No Jari tai just tää Riltsu vai mikä Piltsu, se Lohviksen lempinimi nyt onkaan, niin se soitti äsken ja sanoi, että ei enää tuu, kun pitää pakettiauto viedä pesuun ennen kuin se palauttaa sen. Niin joo, se oli kato se Broidi duunista vaan laina se pakettiauto. Joo, ne tietysti tarvitsee sitä nyt itse viikonloppuna, kun siinä oli 160 wattin subwoofer kaiuttimet ja lisää vahvisti kuljettajan penkin alle piilotetun, että aika kälvä peli, niin kuin Lohva itse sanoi. Kälvä ja kallis. Joo, eikä missään tapauksessa ainakaan viemärijätteen tai tällaisen kuravelin kuljettamiseen tarkoitettu ajoneuvo. Mutta ette pojat tiedä, miten mä oon kiitollinen, kun saatiin edes tehdä tänne sitä sontaa lapioimaa. Edes meidät. Kun mä en siis itse ilman, että pidin nenästä kiinni, niin pystynyt edes hengittää tai putsaa paikkoja yhtään, kun ei yhdellä kädellä kakkaa lapioida kovinkaan ripeästi. Miten se, jos mä keittiössä tilaisin teille vaikka oopperavoileilla? Tänne vai? Ei vaan, syöttekö te voikkareet ollenkaan? Tässä hajussa. Meillä on Mika-Matti kotona niin vaikeasti vilja-allergikko, kun häntä vaivaa tää tämmönen tauti kuin keliakia. Te ei pysty edes pipareita syömään, kun meille leivottiin pikkujoulupileitä varten tämän syksyn ensimmäiset possupiparit perjantaina. Tai mä en ollut mukana, kun ne leipo Laura Anitra, Merituuli, Ossi Antero ja Pikkupää. Sille ei ole vielä nimeä, niin keskenään kuulee yli 60 pellillistä pipareita. Luulis riittävän. Joo, aika monen määrä. Joo, meillä on ensi viikolla Lätnäjokul taidekahvion tilois tämän sesongin ensimmäiset pikkujoulut. Vaikka mä niitä kotona leivottuja pipareita kehtaa sinne vielä, kun niissä on kaikissa kuule karvoja ja hiuksia ja mitään vielä möhmää keittiön lattialta, kun ne niitä lattialla leipo ne pienimmät. Ossi, Ansku ja Pääkkönen. Että mä tilasin jos tällaista kunnon piparit bileisiin, kun siellä kuitenkin kytätään, että mitä skeidaa sinne kukin on tuonut, ja sen perusteella valitaan sitten seuraavan vuoden näytteille panijat. Ja kuulemma jaetaan jopa ne yhdistyksen apurahat. Et parasta sinne on pantava tarjolle, niin kuin Niemen Jori, meidän nuorin kansainvälisesti on menestynyt kivituhka taiteilija, itse asiassa ihan tiukan perseen omistava puolihomo, kuittaili kokouksen päätteeksi Pylsän tiskillä, niin se on ihan totta, mitä poika päästeli suustaan. Tässä on sen alushousta ja tällaiset paperinarutangat, mitkä se unohti tänne, kun tätä näyttelytilaa oltiin pystyttämässä. Nämä haisee ihan kakalle. Siis jo ennen kuin tämä viemäriputki halkesi. Joo, ja Jallo itse, eli Lohvislohvasu, oli sitä mieltä, että se omalla autolla, eli aatteen punaisella farmari Fokuksella, voisi kuskata pikkuämpäreissä pois tämän loppulietteen. Milloin? Joko tänään tai huomenna, ihan miten sulle sopii. No se olisi kyllä superjettekuudis juttu, niin kuin mun suomenruotsalainen kollega Tsärstin Varjedag sanoisi, jos se olisi täällä. Kun Tsärkku taitaa, Tsärsti lähti heinäkuussa Himalajalle, ja tarkoitus oli
tuli heinäsirkkojen siritys tallentaa tämmöisellä alkeellisella äänitysmenetelmällä. Millä ihmeen menetelmällä? Eli se ääni siirtyy ihan tavalliselle pahviselle vessapaperin rullalle ohutta kuparilankaa pitkin. Joo, eli siihen jää selvät skraadut, kun sirkka sirittää tai siellä tai ne surmaajasirkat säksättää. Joo, se on aika monen menetelmä. Mutta siitä tulee tsarkun tuntien taas takulla todella mieleenpainuva ja monella tavoin vaikuttava multimediateos. Alustava työnimi on Humming on the Himalayas, mutta se voi vielä muuttua moneen kertaan. Sähän oot muuten naapurikunnan eli Nöyhtäniemen tyttöjä, etkä suinkaan meitä lähes jo legendaarisia Lievälän likkoja. No niin. Noinkin niin kuin alun perin. Meistähän on tehty se laulukin tää. Lievälän lutkat, siellä oli tutkat ja persissä putkat ja päivä oli synkeä musta. Kun isomuna Ilkka se Lievälän baarissa lipitteli kuukautiskusta. Ilka tai Ilo oli mun kanssa samalla luokalla Nöyhtäniemen aniksessa ja meillä oli molemmin vielä samanlaiset majavan lakit, kun ne meni aina sekaisin, kun kauhean kiireellä ryysättiin kato kessulle tai kärrylle, niin kuin Nöyhtäniemen sanottiin. Kärrylle? Joo, että lähdeks läski kärrylle. Tai sitten kärtsääks sulla niin kuin mulla. Ja majavalkki päässä käytiin kolpakon kiposkilta kääntämässä kärryaskit, kun soken sen ja silmä vältti, ja sehän vältti. Tero Luotola tässä, haudi. Jörnimisen jälkeen toisiksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helppo nakki, hän kehui mammutti meijereitäni mansikkapulliksi ja juotuamme vielä yhdet oluet, esittelin hänelle riippuvat puutarhat yhdellä repäisyllä. Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi, vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suu hamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. No jotain juotavaa, nyt voisi kyllä kipata. Birraviinta, tai vai Muhammedin musta? Hyi helvetti. Joo, täällä olisi pari pulloa tätä aitoa ja alkuperäistä aftershave parfyymipunkkua, mitä mä ja tai mun yritykseni Ollin olut ja viini oli tuo aikana tällä hetkellä toistaiseksi maahan, eli tää on jonkun sorti harvinaisuus. Aftershave? Onko se jotain parta vettä vai? No ei tietenkään, mun tietääkseni vaan niin sun lähinnä aika rämäkkä tai teutaroiva taateliviinin tyyppinen tuoksuva punainen. Kun yleensä me sanotaan vaan valkoinen tai punainen. Joo, no mikä tää? Niin, tai tää nyt taitaa olla väritön. No niin. Joo, mutta esimerkiksi Daniel taateliviini on pelkkä punainen. Ja tää joko erotiikkaviini on valkoinen ja, tai tällainen kusekeltainen, mut kieltämättä kun nyt mainitsit asiasta, niin olisiko nyt perkelee pari päivää tullut tintattua tavallista partavetta? Mä hyvin vahvasti epäilen tuoksusta päästä. Kun jopa Markit tai Marsu mun muija huomautti mulle, että mun hengitys tuoksuu kuin kukkapenkki. Et se on joko tää alseerialainen aftershave tai sit Daniel. Daniel. Joo, kun tässäkin on tuoksuyhdistänä itämaisia yrttejä. Hyi helvetti. Onneksi tänne kulttuuriravintola leivän puolelle niin ei pahemmin päässyt viemärin roisketta räiskymään, joten täällä ainakin ruoka ja juoma maistuu paremmalta kuin tuo pajan puolella. Sano muuta. Mä oon kuullut oksennellut se hajun takia tosi jo useamman päivän ajan, että se saattaa johtua muistakin syistä. Ai, niin sä kerroit, että teillä on nyt Keijo-Leenan kanssa, niin oliko se nyt 4 vai 5 lasta? 4. Tai 4 omaa ja 2 on Keitsin edellisestä avoimesta.
avoliitosta, eli yhteensä 6 kitisevää. Ne on vaikka Laura, Anitra ja sitten Sepi. Tämä Seppo on jo täysikäisiä, tai yli 10. Tämä sun avopuoliskos, tämä Keijo-Leena Lipasto, toimii tämän kulttuuriravintola Leivän ravintola päällikkönä. Ja me oltiin Keitsin kanssa samalla luokalla lievällä lukiossa, siis ennen tätä sun suurta leikkaustas, vai mitä? No joo, paljon lelleitä. Eikä muuta mulkkuu tai letkuu ole mihinkään leikattu. Lähinnä vaan rintoon jonkun verran kohotettu ja poveen kaarta laitettu näyttävämmäksi. Joo. Ja sitten on plastiikkakirurgisia toimenpiteitä tehty siellä sun täällä. Et mä olen itteni ja aina saatanan tyytyväinen tän näköisenä. Tukka voisi olla tuuhempi. Ja tää takaa pitempi, niin sais pompulalla ponihännällä nää haivenet. Niin. Tämmönen moderni nykyaikainen avasuhde, niin kuin mulla ja Keijo-Leena, niin tää ei mitenkään sido meitä niin kuin väkisten. Vaan me voidaan suhteellisen vapaasti veuhtoa molemmat omilla tahoilla. Ja sitten taas turpa verellä ja rösti ruvella, niin kuin sanotaan, niin palataan toistemme tyköpä maailman myrskystä. Joo, no mulla on tällä hetkellä ruottalainen naisystävä. Helen. Tai hän on niinku Henkka nimeltä. Mutta mä Heleniksi sanon, kun sillä on silmät kuin ämpärin pohjat perkele. Tämän kokoiset pöllöttimet. Ihana akka. Kato, kun silmät on sielun peili. Ja sit jos perse on kuin porsaalla, niin nähään pyöri kuin poran terä. Se kimpus niinku. Joo, Henkalo on oma seksivälinen myymällä Malmskaapanilla Tukholmassa. Entäs Olli tai tää Olof? Onko se sinkku? No ei, vaikka käytöksestä niin voisi päätellä. Se nyt tykkää sählätä siellä sun täällä, sitä sun tätä. Kun niillä on sen vaimon kanssa kuulema avoin avioliitto, että muistuttaa niinku tätä teidän systeemiä. Niin, mulla ei ole kauheasti kertynyt kokemuksia tai niitä 90-partnereita nyt viime aikoina. Mähän on samoissa hommissa ollut sun kanssa kausi luontoisesti kiireellisimpänä sesonkin aikana. Tai just olin tuossa kesäkuun lopulla Lärpät Sonnen di Piccola il Solessa. Joo, majoittuneena samaan hotellihuoneeseen Erno Mäkisolan kanssa, jos tunnet tämän Italian konttorin kakkosmiehen. Kyllä. Ja hän kuule keskellä yötä mökeen joka ikinen yö, niin tyydytti itsensä peiton alla. Siis ihan tuollainen kunnon kumifjomppa jalkojen välissä, mihin sit pystyy pökkimään. Just no, sillä hän hoiteli ne hommat ja ihme kyllä, mä sain nukkua ihan rauhassa. Tai tietysti heräsin katselemaan, kun hän sängyn alta kaivoi esiin sen kumifjompan, mutta ei mitenkään edes yrittänyt mulle ehdottaa mitään. Että se katseleminen oli täysin vapaaehtoista. Joo, siis Erno on aina ollut herrasmies. Ehdottomasti. Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huusholli-piispaa ja herkkuparrua. Riippakellit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomielin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto -ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Eli me pidetään pieni breikki ja otetaan Ollin kanssa vaikka tuollaiset kasvisgrillivartaat, jos talo kerran tarjoaa. Totta kai, sehän nyt on selvä. Tätä, mä vaihdan sen vartaan tuollaiseen jäänmurskajuomaan ja siihen tulisi viski, valkkari, venäläistä vodkaa, puolalaista kivihiilipirtu ja yksi oliivi, kiitos. Oliivi. Joo, kato vähän, kato jo huikoutut patsapojasta, niin mä otin siihen se oliivi. Oliivi, niin. Sä oot sun ikäiseksi kaveriksi aika hoikassa kondissa.
Katon nyt tarkemmin. Onko se toi syömä ja juomapuoli, mikä siihen on eniten vaikuttanut vai? No mä just kesäloman kunniaksi kiikutin kiloni K-kaupan väälle ja vajaa 200 grammaa oli lähtenyt jo ekan viikon aikana. Joo, et melkein mitä tahansa voi juoda niin paljon kuin haluaa, kun jättää ne turhat välipalat ja tyhjänpäiväisen pullamössön pois. Joo, kun mullekin tarjotaan taloyhtiön tätien toimesta päiväkahvia, niin jos jonkunnäköistä torttuu ja piirrekkaa, niin tietysti, joo, tosi se vaan entisestään laihduttaa se hyötyliikunta. Niin joo, se C-rapun postimyyntikatalogin kaunata. Se kertoo, että sä oot viihtynyt siellä jo viikon, vaikka hän joutuu vaihtamaan lakanat ja vuodenvaatteet joka päivä, kun sä hikoilet kuin sika. Ai, terhikö sellaista sanoa? Ei se kaikki pelkkää hikeä, mitä niihin lakanoihin on mällätä. No ei varmaan. Ei, kun yhtenäkin aamuna se meikkasi siinä sängyllä, kun putkikyykän poikien kanssa lopsittiin sisään. Putkikyykän? Joo, mutta itse se antoi luvan, että yleisavaimella voidaan tulla, kun hän herää niin aikaisin. Niin me tultiin sitten 16:30 ja ruvettiin poraamaan. Koko tämä kitykäytävä, niin kuin ennen sanottiin, niin tämä alkaa olla kuin Istanbulin basaari. Kyllä. Tänne hulinaa ja hälinää. Se on tietysti upea, että monikansallinen kulttuurikirjo alkaa näkyä myös täällä Helsingissä. Kyllä, kyllä. Mitä nämä nimenomaan naiskeksijöiden nikkariviikot pitävät sisällään? Tarja kertoo, että sä oot myös keksijä tai joku, ei nyt Pelle, mutta sanotaan vaikka Paula Peloton. Eli sä oot keksinyt muun muassa tämän kolpon ja lehväsakset. Niin ja huopakupit tai tämmöiset rintsikat, mitkä on tehty huopakankaasta. Tosi mukavat. Jäykän tuntuiset, niin. Ja sitten huopahousut. Ja huopa slipover ja yllätys, huopa jumppatossut, missä on kumipohjat, niin ei sale lattialla liukasta. Paljonko Suomessa on teitä naiskeksijöitä? Paljon. Pirkanmaalla, kun oltiin aha-elämyspäivön, niin olisiko iltajuhlassa ja naisten tansseissa ollut 1,000? Ei kaikki keksijöitä ole, mutta kuitenkin mukana juonessa. Et sehän tässä tärkeintä on, että ollaan täpöllä mukana tukemassa tätä toimintaa. Kyllä, kyllä. Tässä on muuten liihkutin, tai mun viimeisin keksintö. Mikäs tää on? Tällä kun liihkuttaa, eli tälleen velhyttelee, niin ilmavirran avulla käsivoimin toimii tää tuuletus. Kun tää kitykäytävässä ilma kiertää niin huonosti. Mitäs nää unkarilaiset rockelevyt maksaa? Pakosta rälppäri dag. Sprehesi deutsch. Parlevu, I love you. Aina pitää katsoa kieliä puhun, niin löytyy se yhteinen, jos ei muuta, niin ele kieli. Hän ei kyllä ymmärtänyt mitään. Hei, onks nää levyt kympin kipalle? Eli här kymppi sälppäri. Hörny poikke, vakosta unkarilainen prokeidak. Joo, ja joku tietsä, niin tiilenpunainen toppi tai tunika ja sit suorat housut polven alapuolelle ja tietty tämmöset korkkarit tai kapottimet, niin mähän onko suoraan seksiviestiin keskiaukeamalta. No mikä se sit on se seksiviesti? Joku se, nakulehti vai? Ei, vaan tyylikäs ja hienostunut soft style lukemista ja kuvasto erotiikka ystäville. Joo. Ja ne viesti-ilmoitukset on sit järeempää tavaraa, että niissä nakkipaukkuja, vieterivenuja ja mällimäjähtäjä, lärtsäläjähtäjä, käsille räjähtäjä. Joo, mut kuvissa ollaan niin Kielo ja Oken kanssa niin pyritty sellaiseen hienostuneeseen tunnelmaan, että esimerkiksi niin pillust näkyy vaan puolet, jos joo, sitäkään. Joo. Tosi viime numeros, eli Elonkorjuu Extra Turbo Bonuspano hässitä nussuttelu numeros, niin se karkas vähän käsistä se kuvitus, mut et se ei oo enää myynnissä se elokuun numero. Joo, tää ammatti. Eli erikoisisännöitsijä toimen tavallista arkipäivää. Eikä, lomat keskeytyy, niin jos tilanne niin vaatii. Mä saan sit vastaavasti viikon lisäloma jokaisesta työpäivästä. Joo. Tää pari päivää täällä tarkoittaa paria viikkoa jossain lomakohteessa. Esimerkiksi Karibialla tai
hullu hauskalla Havailla. Niin. Onks Jössi käynyt koskaan Havailla? En. Joo, mä viihdyn siellä niin hyvin, että mä oon ajatellut avata Haaran konttori huolua. Ja havaijilainen hiivasimpukka viini vetää melkein verta ja alsyörialaista, mut vaan melkein. Mehän lennetään London Airways-yhtiön tupoilla, eli Tupolev 471 Hondurasin kautta Havaijille. Sieltä Karatsuta saarille, että jos vaan matka-aikeissa ootte, niin ei muuta kuin mun tai muodollisesti mun esimieheni, niin Eki Eskolan puoleen kun kääntyy, niin saatte täyden palvelun matkatavaratalon kaikki edut ja alle puoleen hintaan vain 9995 päätä jo tänään, siis toivoo Matka Eki Oy. Hyvää matkaa vaikka ympäri maailman. Ja ihan jo pelkästään kauniiden silmien tähden sun luoksesi lähden. Joo, ja pakko myöntää, että panettaa niin perkeleesti, kun ei siellä ole Sirkka tai Sinikka ollut kampaamos yli kuukauteen, kun niillä on kesäloma. No ei mua mitään estettä ole sellaiselle lomaromanssille. Jos vaan riittävän kauas matkustetaan, pidemmälle kuin Ruotsiin tai tuonne Tallinnaan, että vähintäänkin Danskiin tai Rostokiin. No tietysti. Mä tässä katson just jotain runoilustaa tähän paperipyyhkeeseen, että suihkussa tulee aina niin yksinäinen olo ja mieleen muistuu sun mahtava kolo. Ehkä tää mahtava voisi vaihtaa vaikka kireeseen. Ehkä joo, mieluummin. Mä teen tämmösen, että sä olet tuoksu vastaleikatu nurmiko. Ai mä vai. Se on varmaankin tää aftershave. Eli taidepaja Ritsan avajaisten kutsuvierasjoukko on valmiina yllätystä varten. Ja se mistä tai minkälaisesta yllätyksestä on kysymys selviää tuota pikaa. Taidekonsulttia keksiä sekä tietysti rakas kollega eli matkavastaava Suvi Olkihyyskä. Sä lupasit jonkun todellisen paukun. Onks vielä liian aikaista kertoa mulle ja arviolta ehkä noin miljoonalle radion kuuntelijalle, että mikä tää pamaus mahtaa olla? Ja mikä pamaus? No se, minkä sä lupasit. Mä puhuin varmaankin siitä viemäriputken pamauksesta. Ei. Kun tää on aika tavanomainen taidenäyttely, eli Joonatan puuhaaran sinkkipakotustöitä ja jokunen kivipiirros. Just joo. Ja sitten ollaan yhteisnäyttely tehty toka kerrokseen, eli siellä on teemana peniksen jatkeet. Ahaa. Mä itse maalasin ihonvärisellä akrylaattilateksimaalin mun entisen avomiehen Porsen niin kuin mulkun näkö. Siinä on takana semmoista karvotuksen näköistä paperisuikaletta ja konepelillä mä tein lisää mollukkaa muoviämpäreistä sulatetusta massasta. Et se on aika mahtava se mutteri. Joo, mä lupaudun Suvi seuraavaksi mallis, kun se ryhtyy muomailemaan mun melasti tää idän pikajuna, eli Orient Express. En melasta, vaan kakka pökäleestä. Kun se on niinku tulossa tunnelista se pikajunan pökäle. Joo, ja toi on meiltä kotoa, samoin kuin toi. Tomma roudasi Raijan luota himaa, kun mä muutin pois Porvoosta takaisin Rajakylään, eli Rajikseen tai Ratsastaan. Siis, onks nää Raijan pyykkikovest nää pökät? Ilmankos nää löllään pimpulle, hyi hitto. Mut aika ovelasti puettu erilaisten täytettyjen eläinten päälle, eli siinä on sudella rintsikat ja pipo, ja ahmalla pelkkä pikkuhoususuoja ja sateenvarjo, eli nämä on kaikki osa tätä tilataideteosta vai? No kyllä, sama kuin poromilla on perseessä hieromassa olla tai joku tällainen seksilelu. Ja sit mä ajattelin, että puettais nää mun pilkkihaalarit esimerkiksi hylkeelle. Joo, ja sille vois sit päähän pistää vaikka pyöräilykypärä. Joo, ja nimeks Raija. No. Raija Toholampi Lindberg. No. Joo, kun se on ihan ton hylkeen näköinen, ainakin uikkarit päällä. Tai ne mauttoman pinkit bikinit, mitkä sä toit sille tuliaisiksi meidän honeymoonilta. Helvetin kikolo.
Ja Aleksanterin kadun puolelta pitäisi ehdottomasti päästä pumppaamaan sitä viemäriä, että suoraan säiliö autoon. Eli se vaatii tällaisen tilan jalkakäytävältä, vaikka se joku farmari fokus. Joo, ja tässä on tuttu isännöitsijä, yksi Vilanderin Satu, mun opiskelukavereit Korppoa Samskuulasta. Oikein nätti ja näyttävän näköinen nainen. Oi perkele. Et vähän niin kuin tää Suvi, että jos ei yksi naula vedä, niin toinen vetää. Älä nyt mitään iskustrategioita rupea suunnittelemaan, kun täällä on työt kesken ja osin sun vastuulla, koska sä toimit tämän kiinteistön isännöitsijänä. Joo, ja mä oon nyt lomalla. Et palataan jossi asiaan syyskuussa. Syyskuussa 2002. No et Vilanderin Satu alias Vilkku saa hoitaa täs keidan kuskaamisen, kun mä grillille jo rimpautin ja kerron Sadun osoitteen, niin se lupas hakea se emännöitsijä tänne tapahtumapaikalle, kun molemmat asuu nykyisin Tapanilas, niin se pahvipuriste bungalowes, mistä oli just isännöitsijä Extra-lehdessä eikä murhaava arvio, kun ne pahvipuriste seinätimeen kosteutta kuin sieni. Totta kai. Joo, et pari kolme ekaa vuotta menee vielä ihan hyvin, mut sit kun se märkä pahvi rupee mätäneen, niin sit on sit leikki kaukana. Kyllä. Joo, runkun penan talo romahti vajassa vuorokaudessa siitä, kun se alkoi jo kallistua. Ja Lehtisen Lexan varastorakennus läsähti puolessa tunnissa. Se meni nopeasti. Joo, et just ehtivät mamman kanssa kerätä ne pokaalit ja palkintopystit pois alta, kun katto putos alas ja sinne jäi ne poikien polkuautot ja Raimon sähköurut ruttaitu sinne romun sekaan. No, se on nyt merillä onneksi ollut Rami se rakkaimpansa kanssa, kun sillä on Tepalla oma rahtialus. Tepalla? Joo, se on aina ollut niiden merimiesten perään se Raikka. No jos sulla on akku lopussa, siis onks yhtään pykälää näkyvissä? Kun se on sulle yrittänyt soittaa koko illan tää Lohvis, et hän ei omalla autolla pääse tänne tulemaan, kun se tarttee rouva sitä johonkin lasten kuskaamiseen. No niin, voit jos se kerätä ne puomit pois. Ei se tuu ollenkaan jallut, ainakaan tänä iltana. No, voi perkele. Et saa mun puolesta jäädä koko paskan tälleen niinku tää on, niin näkee vakuutusyhtiön Väisänen tän koko vahingon kaikessa karmeudessa. Ei tätä nyt näin voida jättää, ei saa. Oikee tursua taas tätä tavaraa tuot kellariikkunasta. Kadulle valuu paskaa. Joo, tässä on nyt joku isompi putki joko tukossa tai sit kokonaan katkenut, et ne teitän taidepajan vessat on edes käytössä. Että toi töhnä tulee tuolta ravintolasta. Kyllä, se tulee jostain muualta. Mahdollisesti tää koko kortteli valuttaa viemäritavaran tänne tän talon kellariin. Viereinenkin kortteli. Että tähän kadulle pitäisi pystyttää kohti joku kävelysilta tai vastaava rakennelma. Onks täällä mitään puutavaraa missään? Ai mitä varten? No kävelysiltaa varten. Voidaan sit vaikka tunnelmoida siellä sillä alla, jos sataa vettä, niin kuin under the boardwalk, you know. Tuolla olis takahuoneessa varaston puolelle ne keitsin kanotit, minne kävi Rajan kanssa laatokalla melomas. Tai niin ne väitti, mut vahvasti epäilen, että ne viikon virutteli viipotit jossain mökillä. Ne kanotit saa mun puolesta pistää 1000 pillun päreiksi vaikka heti. Millä hitolla mä hommaan itselleni lisää seksikkyyttä, tuskaili aina yleensä niin vimpan päälle viileä ja analyyttinen kanavapäällikkö Jack. Tiedät sä, pomo, EVVK, eli ei vois vähempää kiinnostaa, huokaisi huolettomalla tavalla huoliteltu kakkosmies Pauli Etsä mua määrään makkonen. Mulla on kauhea kiinteä takamus samoin kuin etumus, siis tää miehusta, mitä mirrit vonkuen vilkulee, kun ne kadulla kävelee vastaan, niin kieli roikkuu ulkona suusta oikein pitkänä fileenä, hihkui porukan ikuinen ilopilleri. Tero, mä en muista mitään liete. Ehkä mun on paras tyytyä vaan kuuntelemaan Koe-eläinpuisto-ohjelmaa, jos sieltä sais taas vinkkejä elämän varalle. Mietti Jackie ja yritti näyttää peili edessä hetken aikaa älykkäältä. Radiomafian kestokulutushyödyke Koe-eläinpuisto-ohjelma taas lauantaina kello 20 alkaen ja upeat uusinat sunnuntai-iltaisin vain sinua varten. Siis tätä luukkua mä en avaisi, koska tämän takana odottaa ilmeisesti
aika ikävä yllätys, että vaikka ravintola on nimeltään leipä, niin tämä jo kertaalleen sulanen leivän tuoksu ei ainakaan lisää tämän taideravintolan viihtyisyyttä, se on varma. Joo, mutta kun omistajat tahtoo, että asiat tutkitaan ennen kuin hutkitaan, niin tämä tutkitaan. Ei saatana. Mä vaikka itse avaan tämän luukun. Onko sulla se avain? Mikä avain? Tämä aukeaa tästä vivusta vääntämällä vaan tällä tavalla. Oh, mikä löytyy. Täällä on ilmeisesti jo jonkin aikaa valunut tätä törkyä tänne ravintolan kylmiin ja kohta lentää laatta, jos ei saa raitista ilmaa. Pitää paikkaa. Kato, miten kauniisti kirjoitti se Olavi mun muistovihko tai tämmöiseen vieraskirjaan, että sulle käden ojennan, sanon sanan muutaman, tahdon juosta maailman, sinun kanssasi jos saan. On sillä sanaa hallussa, vaikka se sitä häppää lipittää koko ajan. Oikein taiteilija. Kyllä. No ei täällä enää haise, kun Hösiksen kanssa käytiin City-käytävästä ostamassa erilaisia suitsukkeita. Ja sitten tätä tuoksusaippua. Tämä maksaa markan. Tämmönen kauhea klöntti, kato. Joo, joo, ja mulla on isännöitsijäyhdistyksen oma toimi pakkauksessa päästä. Tämä supersuojafiltteri päähille SF, eikä haise enää yhtään edes noin suitsukkeita. Me saatiin se pääviemäri suljettua vihdoin viimein sieltä takaa, että nyt ei auta muu kuin odottaa, että saadaan paikalle ammattitaitoista purku-, pelastus- ja raivaushenkilöstöä sekä tietysti asianmukaista kalustoa, kun etetään nyt ihan näin paljain käsi kaivamalla saada siivottua tällaista sotkua. No mä sain Lohviksen houkuteltua kuitenkin tänne paikalle, kun mä lupasin, että Leevi antoi Levanders, vai mikä vittu se oli, niin esitetään heittää pitkän setin siellä Tapanilla ala-asteen vanhempainyhdistyksen varainkeruun iltamissa. Unta näin. Joo, kun niillä on tavoitteena 650 000 koko koulun maailman ympäri matkaa varten. Mutta myös tarjoama matka-apua Helsingistä Havaille tarvittaisiin, koska muuten ne lähtee ilman oppilaita. Tietysti ollaan keräyksessä mukana. Mä lahjoitan mielelläni vaikka tällaisen, mikähän tää nyt on. Olisikohan tää joku assyrialainen mitta-astia, niin tuhannen vuoden takaa. En tiedä. Kyllä tästä kirppareen saa ainakin satasen, ehkä enemmän. Ja mä lahjoitan mun lehtivihreät leggingsit suoraan jalasta tähän keräykseen. Ai no raappahousut, älä sinne kassiin niitä laita, kun sit alkaa kaikki haista. Mitä? Onks ne minkä arvoiset sun mielestä ne trikoot? No nää on Merrick van Kuopioita, et ehkä 30 saisi kirppiksellä. No okei, okay, eli mun isännöitsijä flashlight taskulampuarvo 350. Ja se on tää SF-suojahuppu 200, se on 550. Ja assyrialaille mitta-astia 100 markkaa ja tarjalle leikkisit 30 tekee yhteensä 680, jos tarjan pöksystä joku maksaa sen 30. Varmasti. Joo, et Leevi ja Levandersin keikas pitäis kiskoa sit se 649 320, et saatais se 650 000 täyteen. Mä voisin valkoisen morsiuspuvun lahjoittaa vielä siihen keräykseen. Siinä on yksi röökinreikä tää hihassa. Ja sit helma on rispaantunut ja kauluksessa on huulipuna tahroja. Mut muuten se on kuin uusi. No, kun se vaan pesettää, kun sitä ei ois käsin saanut itse pestä. Et se on nyt kokoa 32, vaikka se oli 38. Eli sopii hoikan sutjakalle pajuvitsa vartalolle. Missä sen puvu vois nähdä? Mulla on yhdellä tutulla tai mun nuoremmalla siskollani mahdollisesti tässä ihan lähitulevaisuudessa niin tarvetta morsiuspuvulle. Ja se on taimi suunnilleen aika tarkkaan mun kokonen. Ei katse vaan se pulli, se Pertin kanssa on meillä naimissa. Se on se perkelee pavun varra. Se on laiha kuin aidan seiväs, kun se juoksee työmatkat bussin perässä, että säästyy sekin muutama markka miestenlehtiin.
Mistään perkele keikasta ei ole missään tapauksessa sovittu, kyllä, eikä sovita. Ei sovita. Mä oon huomisesta lähtien sorsajahdissa tai jahtireissulla jossain tuolla ulkosaaristossa, missä lie, että mua ei onneksi saa edes kiinni muuten kuin kirjekyyhkyllä. No, etäs arska? Kehtaisko sen keikasta pyytää jotain? No, siis mä meillä on niinku rahaa. No, se on kai viime aikoina ollut enemmän sellaista tavaraa, nimenomaan kyllä käytettyä tavaraa ja sitten ruokaa ja juomaa se arskan keikkapalkki. No, olin ehkä Köllivaaran koulultani saanut 70 bensarahaa, kun ne oli Teurosen ja ne elitti pikapilla tien päällä Pohjois-Kainuun kiertueella. No, rundini oli. Mutta se kiertueen kolmas keikka ja päätöspileet Hopon baarissa, niin se on taas ilmanen. Mutta soittajille on kuulemma luvassa lakkaviinerit ja limut. Ja solisti saa selänpesun ja erottisen hieronnan rantasaunalla vielä samana yönä. Eli no, niin kuin ensi yönä. Nyt just joo. Arska parka. No arska lupas mulle maksaa takas sen 1500, kun kaksi seuraavaa kiertuetta on takana päin. Kyllä, niitä eli se lastentarharundi letkuillaan. Ja sitten Ruotsissa tämä Ingenting Ien kiertue 2002. Tosin siellä se esiintyy salanimellä Christopher. Eikä. Tai joo, Christopher Columbus. Siis varmasti lähti Saiko tai se sairas se Jukkis ainakin kuskiksi, jos siltä kysyttäis. On se niin lutsu ja lutunen. Ihan niin kuin PP, siis tää Pullisen Pepa. Vaikka se vähän nuorempaan vuosikertaan, mut vaihtokin. Mut mun suosituksesta, kun mähän olisin voinut olla vaikka se iso sisko. Et sen takia niin mä yhdytin sen seikkailijan mun pikkusiskon kanssa, kun Taimil on ollut niitä sydänsuruja siis ihan riittämiä. Et mä sanoin, että ota se Pullinen, kun ei sen sortin kaveri sua jätä. Niin kuin äiti sanoi, kun mä Pepe vein näytille. Sillä oli vielä ne hapsulahkeiset housut ja joku inkkarivinkkari päähine päässä. Et sit sai ehkä pikkasen vääränlaisen vaikutelman, kun onhan se jo jotain 25 vähintään. Kaikki isommat vuodot on tukittu ja nyt välitöntä vaaraa ei ole. Tosin ne varoitti pelastuslaitoksen palvelevasta puhelimesta, että se on pierukaasukin kaasu, joka voi kipinästä vaikka räjähtää, että valot pitäisi varovasti sammuttaa ja sitten sen jälkeen ohjata asiakkaat ulos ravintolasta. No, tämä selvä. Tuliko muita käskyjä tai kommentoja vai voidaanko aloittaa jo ennen kuin ne on paikalla? Olisi ehkä turvallisinta odottaa ja luultavasti avustaa kuitenkin ensin nämä asiakkaat tulos ennen kuin sähkövalojen kanssa ruvetaan räpläämään. Niin, se on nimittäin yksi ainoa kipinä, mikä riittää oikein kunnon rysäykseen. No sit on parempi suostua siihen isännöitsijän ehdotukseen. Mihin ehdotukseen? Siis jos se jää vaikka viimeiseksi kerroksi, kun kuksitaan. Se lupas mulle kukkia tuoda ja jonkun suklaan rasian. Nyt on tuo kitykäytävässä kato myynnissä kukkia ja suklaata. Kuulitsä, Olli? Olli, rakas, ihana Olli. Kulta, mä suostun sun ehdotukseesi. Mä antaudun, I surrender. Kuulitsä, Olavi? I surrender. Mitään räjähdysvaaraa ei ole, jos tää luukku vaan ja mielellään myös keittiön ovi pysyy suljettuna, koska tämän mittarin mukaan kaasupitoisuudet ovat hyvin pieniä, mutta tilanne muuttuu välittömästi, jos viemärin luukku avataan. Tää on kuulemma hyvin, hyvin tarkka mittari. Se on mun pajalla aikaisemmin työskennelleen Ilari Koskenkylän kaasumittari. Se on Ile Seppä ammatilta ja pelaa niiden nestekaasupullojen ynnä muiden kanssa, että vähän väliä tarvitsee mitata niitä ilman kaasupitoisuuksia. Et se unohti tämän onneksi tuonne hyllylle, niin mä ajattelin, että olisiko tästä apua. Ja Jenskan mielestä kuulemma olisi. Siis tämä on hyvin tarkka Persialahden sodassakin liittoutuneiden puolelta käytössä ollut kaasun ilmasi mittari tai mittalaitteisto FART. Olli, että mä sain ihanat kukat tai tämmöisen kimpun. Samanlaisen kuin tuo salin puolella on pöydin maljakoissa. Et sitä vaan tässä mietin, tätä suhteen alkua tai tämän kestoa. Että kauanko tämmöiset kukat maljakossa kestävät? Viikon vai kuukauden vai kuinka kauan? No ne kestää ikuisuuden, kun ne on muovia.